Luen tästä aluksi Johanneksen evankeliumin 17. luvusta. Isä, hetki on tullut, kirkasta poikasi, että poika kirkastaisi sinut. Sinä olet uskonut kaikki ihmiset hänen valtaansa, jotta hän antaisi ikuisen elämän kaikille, jotka olet hänelle uskonut. Ja ikuinen elämä on sitä, että he tuntevat sinut, ainoan todellisen Jumalan ja hänet, jonka olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Rukoillaan lyhyesti. Kiitos Jeesus siitä, että ilmoituksesta, minkä sä oot meille tuonut, sä oot ilmoittanut meille Isään, ilmoittanut meille iankaikkisen elämän. Opeta sinä Jeesus itse meitä, johda meidän ajatuksia sinun nimessäsi. Amen. Eli nythän tässä rukouksessaan me saadaan näkökulma iankaikkisuuteen, koska tässä Jeesus puhuu Isälleen tavalla, jossa näkyy se Isän ja Pojan ja Pyhän kolmiyhteyden välinen rakkaus, joka on vallinnut ikuisesti. Tässä me nähdään, että miten tämä kristillinen jumalakäsitys, miten se tekee mahdolliseksi sen, että Jumala on iankaikkisesti ollut rakkauden Jumala. Siis koska siellä on nämä kolme persoonaa, jotka rakastaa toisiaan, niin kuin tässäkin Jeesus sanoo, kirkasta poikasi, että poika kirkastaisi sinut. Eli koko ajan tässä on se, poika haluaa kirkastaa isää, isä haluaa kirkastaa poikaa. Isä on antanut, ja kaikki mitä Jeesuksella on, hän sanoo, että sinä olet uskonut kaikki ihmiset hänen valtaansa. Eli Jeesus niin kuin sanoo, että hän on saanut kaiken isältä, ja hän tekee isän tehtäviä, jotta isä kirkastuisi. Ja isä taas on antanut kaiken pojalle. Et siinä on koko ajan tämä valtava epäitsekäs suhde Jumalan kolmen persoonan välillä. Se rakkaus, ja joka on kuva kaikista ihmissuhteista. Se on kuva niin kuin seurakunnasta, kuva perheestä, kaikista ihmissuhteista. Tämä esikuva meille. Ja sitten tämä ikuisen elämän näkökulma, minkä Tommi toi hyvin esille. Ikuinen elämä on sitä, että he tuntevat sinut ainoan todellisen Jumalan ja hänet, jonka olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Eli ikuinen elämä, ikuisen elämän näkökulma on koko ajan Jeesukselle se, mitä varten hän on tullut maailmaan. Niin kuin hän sitten jatkaa, että minä olen kirkastanut sinut täällä maan päällä saattamalla päätökseen työn, jonka annoit tehdäkseni. Eli se työ, mikä Jeesuksella oli siis, että hän antaa ikuisen elämän kaikille, jotka isä on hänelle antanut. Se on se työ, jonka avulla hän kirkastaa isä. Eli se ikuisen elämän lahjan antaminen meille sen Jeesuksen sovitustyön perusteella. Ja nyt sitten Jeesus sanoi, että isä, kirkasta sinä nyt minut. Että se, kun minä olen nyt kirkastanut sinut, isä, kirkasta sinä minut. Tässä Jeesus tunnustaa, että hän on riippuvainen isästä, siis tässä rakkauden suhteessa, niin kuin isä. Hän palvelee isää ja isä antaa hänelle kaiken esikuvaksi meille, miten meidän pitäisi suhtautua toisiimme. Kirkasta sinä nyt minut, ota minut luoksesi ja anna minulle se kirkkaus, joka minulla oli sinun luonasi jo ennen maailman syntyä. Eli se kirkkaus, mikä Jeesuksella oli, siitä hän luopui tullakseen pelastamaan meidät, antamaan meille ikuisen elämän. Mutta sitten, niin kuin itse asiassa tällä hetkellä on se, että tämä ikuisuusnäkökulma, sen esillä pitäminen tehdään rikolliseksi. Eli siis Jeesus sen sanoi, että minä tässä samassa rukouksessa, minä olen ilmoittanut heille sanasi, ja he ovat saaneet osakseen maailman vihan, koska eivät kuulu maailmaan niin kuin en minäkään kuulu. Eli se sana, se ikuinen pelastuksen sana, joka siis kertoo siitä Jumalan täydellisestä rakkaudesta, niin se maailma vihaa sitä. Siis se käsittämätön asia. Siis se johtuu ihan siitä, että kun se sana paljastaa synnin, niin kuin Tommi toi, se paljastaa synnin, se koskettaa, herättää sitä ihmisen syyllisyyttä. Jokaisen ihmisen sydämessä on tieto siitä, että on olemassa Jumala, on olemassa viimeinen tuomio. Mä tuun menemään sille viimeiselle tuomiolle kerran. Se sana kohtaa ihmistä, joka elää siinä synnin nautinnossa. Niin se herättää sen vihan. Ja jos me ei kohdata sitä vihaa, niin sitten se kysymys on se, että ollaanko me niin kuin, pidetäänkö me sitä sanaa esillä.
Että maailmahan tässä tarkoittaa siis ihmiskuntaa, joka on organisoinut elämänsä ikään kuin Jumala ei olisi olemassa. Siis tämä meidänkin yhteiskunta pyörii yhä enemmän ikään kuin Jumala ei olisi ollenkaan olemassa. Ja tämä osa ihmiskunnasta reagoi vihalla, kun se kuulee Jeesuksen sanat, jotka osoittaa sen synnin ja synnistä tulevan tuomion ikuisen kadotuksen. Ja erityisen suurta vihaa nykyaikana herättää siis tämä Jeesuksen opetus avioliitosta, seksuaalisuudesta ja sukupuolisuudesta. Ja nyt esimerkkinä meillä on tämä Päivi Räsänen, joka vedetään oikeuteen syytettynä rikoksesta, koska hän arkkipiispalle lähettämässään twiitissä kutsui synniksi ja häpeäksi aatetta, joka loukkaa lapsen oikeutta isään ja äitiin ja vastustaa kristillistä avioliitto-opetusta. Ja nythän ihan eilen sain tietää, että Amerikassa on 10 huippuyliopiston professoria lähettänyt Yhdysvaltain hallitukselle vetoomuksen, että valtakunnan syyttäjä Raija Toiviaiselle pitäisi asettaa maahantulokielto Yhdysvaltoihin, koska valtakunnan syyttäjä heidän mukaansa siis rikkoo ihmisoikeussopimuksia vetäessään Päivi Räsäsen ja Juhana Pohjolaan oikeuteen siitä, että he puolustaa kristillistä avioliittokäsitystä. Eli nämä huippuyliopistojen professorit, siellä on esimerkiksi Princetonin yliopiston professori Robert George, niin ne on sitä mieltä, että se, joka tässä nyt rikkoo ihmisoikeussopimuksia, loukkaa ihmisoikeuksia, on Suomen valtakunnan syyttäjä Raija Toiviainen, ja he vaatii nyt Yhdysvaltain hallitukselta, että kaikki, jotka auttaa tämän syytöksen eteenpäin viemisessä ja heidän perheenjäsenelleen, pitäisi asettaa maahantulokielto Yhdysvaltoihin. Eli siinä me nähdään nyt esimerkki siitä, mitä Tommikin puhuu, siis rohkeista ihmisistä. Yksinkertaisesti vaan rohkeasti, että kun me nähdään vääryys, joka tulee oikeuden varjolla tässä, ikään kuin oikeuden nimissä tehdään ihmisoikeusrikkomus ja oikeuslaitoksen tuella, niin se pitää sanoa se asia niin kuin se on, jotta me saadaan sitä oikein kuva. Ja tässä me nähdään ihmiset, ja nämä on juridiikan asiantuntijoita. Esimerkiksi Robert George, se on oikeustieteen professori Princetonin yliopistossa, siis Amerikan huippuyliopistossa. Hän niin kuin tarkalleen tietää nämä kansainväliset oikeudenmukaisuuden periaatteet ja ne sopimukset. Ja hän sanoi, että tämä oikeudenkäynti Räsästä vastaan yksinkertaisesti rikkoo perustavia ihmisoikeuksia. Ja samaten tämä toinen, tai Euroopan evankelisten kristittyjen johtaja, niin hän esitti sellaisen vetoomuksen Suomen hallitukselle, jos hän kiinnittää huomiota samaan asiaan, että itse asiassa valtakunnan syyttäjä on ikään kuin kirjoittamassa ihmisoikeussopimukset ikään kuin uusiksi, ikään kuin hänellä olisi oikeus asettua ihmisoikeussopimuksien yläpuolelle ja loukata uskonnonvapautta ja sananvapautta. Ja tässä mä totean siis, että lapsen perustavien ihmisoikeuksien loukkaaminen on tullut kansalliseksi synniksi. Se on siis, kun se on tullut tässä sukupuolineutraalissa avioliittolaissa, silloin vietiin lapselta oikeus isään ja äitiin. Se on, ja siis lapsen oikeus tietysti loukataan abortissa. Tästä lapsen oikeuksien loukkaamisesta, siitä on tullut ikään kuin se meidän yhteiskunnan niin kuin se tie, miten se luisuu kohti fasismia. Siis tähän on fasismia, että vahva musertaa sen heikon. Että yhteiskunta tekee siitä ikään kuin oikeuden ja oikeudenmukaisuuden, oman oikeudenmukaisuutensa määritelmän. Niin huomaamattaan meidän yhteiskunta luisuu kohti tätä pahuutta, kun se koko ajan itse julistaa itselleen, että se mitä me tehdään, niin se nimenomaan on oikeudenmukaista. Ja nyt sitten tämä oikeudenkäynti Räsästä vastaan, niin se on osa sitä tämmöistä kansainvälistä kampanjaa, jonka tarkoituksena on tehdä ainoaksi lailliseksi ihmiskäsitykseksi se, että ihminen on eläin, jonka ydinidentiteetti määräytyy seksuaalisten halujen pohjalta. Nythän siis tässä Jeesuksen rukouksessahan me saadaan kuva siis ihmisyydestä, joka perustuu tähän ikuisuusnäkökulmaan, siihen
siihen siis rakkauden näkökulmaan, itsensä uhraavan rakkauden näkökulmaan, epäitsekkään rakkauden näkökulmaan. Mutta meidän yhteiskunnassa yhä enemmän opetetaan siis kouluissa lapsille sitä, että ihminen on seksuaalinen eläin, sillä on seksuaalisia tarpeita. Se ydinidentiteetti on se, että mä etsin itselleni nautintoa. Jolloin siitä seuraa käytännössä siis sellainen yhteiskunta, jossa ihmiset käyttää toisiaan välineinä. Eli tämä, kun nythän meidän yhteiskunnallinen taso tällä hetkellä johtuu siitä, että siellä on ollut tämä oppi pyhästä kolmiykseydestä ja sen malli ihmissuhteille, jossa niin kuin koko ajan niin kuin isä kirkasta poikasi, että poikasi kirkastaisi sinut. Koko ajan etsitään niin kuin toisen hyvää. Se malli korvataan sillä, että me ollaan eläimiä, jotka etsitään itsellemme tyydytystä ja omien tarpeidemme ja omia oikeuksiamme. Ja kaikki kritiikki seksuaalisia haluja, seksuaalista suuntautumista vastaan, niin halutaan tehdä rikolliseksi. Siis vaan sen tähden, että se kritiikki osuu ihmisen sydämeen, koska tässä on meidän yhteiskunnan sellainen keskeinen synti. Ja tätä kampanjaa käydään, ja siis tämä Päivi Räsäsen vastaan käynnistetty oikeusprosessi on yksi osa tästä kampanjasta. Et esimerkiksi nyt sitten, kun Tommi puhui niistä varoittajista, niin Päivi Räsänen nyt oli sellainen, kun arkkipiispalle kirjoittamassaan twiitissä ja avoimessa kirjeessä, niin Räsänen toi esille ikuisuusnäkökulman ja lainasi roomalaiskirjettä. Että vaikka he tietävät Jumalan säätäneen, että ne, jotka käyttäytyvät tällä tavoin, ovat ansainneet kuoleman. Eli siis Räsänen puhuu ikuisesta kuolemasta. Siis, se on se Jeesuksen varsinainen sanoma, että ikuinen kuolema ihmiselle, ilman, jos ihminen ei ota vastaan sitä Jeesuksen tuomaa pelastusta, kun meillä ei ole syntisinä mitään muuta toivoa. No, Räsänen on tuonut tätä esille. Niin silloin tämä on herättänyt valtavan vihan suomalaisessa eliitissä, suomalaisissa medioissa, oikeuslaitoksessa. Ne haluaa tehdä tästä rikollisen. Siis kuka tahansa julistaa tätä ikuisuusnäkökulmaa. Siis tästä seuraa loogisesti. Tämä on ennakkotapaus, ei pelkästään Suomelle, vaan koko EU:lle. Ja ne tekee sen tässä pienessä Suomessa, koska tämä on vähän niin kuin tämmöisen kielimuurin takana. Ne voi täällä käyttää, toimia siis ehkä tehokkaammin ja suojattuna ulkopuolelle tulevat kritiikiltä, vaikka tämä nyt on siis onneksi nyt mennyt jo tämä tieto ulkopuolelle. Ja nyt täytyy huomata siis, että jos me oikeasti tarkastellaan oikeudenmukaisuuden näkökulmasta tätä Päivi Räsäsen toimintaa, niin rikoskomissaario Teemu Jokinen ja Markus Sileen on tehnyt analyysit sekä Päivin kirjoittamista pamfletista, hänen twiitistään siitä radio-ohjelmasta, josta hän on syytteessä. He on kirjoittanut tämmöisiä 10-11 sivun tarkkoja analyysejä ja osoittanut oikeudenmukaisuuden pohjalta ja oikeuskirjallisuuden valossa, että Päivi Räsänen ei tee mitään väärää. Hän yksinkertaisesti ilmaisee oman kristillisen vakaumuksensa ja että hänellä on täysi oikeus siihen ja demokratia perustuu tähän sananvapauteen. Eli siis tämä kaikki on ollut se lähtökohta ja valtakunnan syyttäjä on ikään kuin heittänyt nämä lausunnot käytännössä roskikseen ja alkanut toimia välittämättä niistä. Ja nyt se syyttäjälaitoksen ajattelu, tässä on nyt yksi sellainen asia, niin se perustuu ihan erilaiseen uuteen tulkintatapaan siis. Koska nythän tässä Teemu Räsänen Jokinen ja Markus Sileen analysoi sitä, mitä Räsänen on sanonut. Ja sillä perusteella he sanoivat, että Räsänen on syytön, ei ole tehnyt mitään rikosta. Mutta syyttäjälaitos, itse asiassa se logiikka onkin erilainen. Se ei olekaan se, että mitä Räsänen on sanonut, vaan miten hänen puheensa yleisesti ottaen ja yleiskielen mukaisesti ymmärretään. Eli miten hän Räsäsen puhe ymmärretään maallistuneessa ympäristössä. Eli siis tämä on twiitissä, siis kun tämä Uudentien toimittaja Matti Korhonen pyysi Twitterissä syyttäjälaitosta siis korjaamaan syyttäjälaitoksen tiedotteessa olevia virheitä. Siis kun syyttäjälaitos tiedotti Räsästä vastaan kohdistetuista syytteistä, 4 pääkohtaa, kaikki virheellisiä. Kaikki joko tulkitaan Räsästä väärin tai syytetään niin kuin väärillä perusteilla. Siis kaikki virheellisiä. No sitten Matti Korhonen pyytää syyttäjälaitosta, että korjatkaa nyt, ettehän te voi julkistaa tällaista niin kuin väärää informaatiota syyttäjälaitoksen nimissä. Niin syyttäjälaitos vastaa. Tiedote ei ole suora siteeraus syytettyjen lausumista julkisuudessa, vaan tiedotteessa on kerrottu, miten lausumat yleisesti ottaen
ja yleiskielen mukaisesti ymmärretään. Eli ne käyttää mielivaltaisesti nyt tällaista periaatetta, että he voi väittää tietävänsä, miten se yleensä tulkitaan. Ja nyt se on tulkittu sellaisella tavalla päiviräisäisen puheet, että niistä tulee täysin niin kuin vääristynyt kuva räisäisen ajattelusta. Mutta tällä perusteella he aikoo sitten vetää hänet oikeuteen kuitenkin. Ja nyt Matti Korhonen reagoi, että ymmärrän tämän, nyt kuitenkin asiasisältö on muuttunut. Että siis te olette muuttanut sen, mitä Räsänen on sanonut. Syytätte häntä siitä, mitä joku on vääristellen ehkä kuvitellut hänen sanovan. Tai miten te olette kuvitellut voivanne vääristellä sitä hänen sanomisiaan. Tiedote väittää esimerkiksi, että Räsäsen mukaan Jumala ei ole luonut homoseksuaaleja ihmisiä. Näin hän ei ole missään väittänyt. Tässä on yksi niin räikeimmistä väärin tulkinnoista siinä syyttäjä. Syytelausunnossa, mikä on lehdistölle annettu. Ja sitten hän toteaa, että tämä avaa oikein Pandoran lippaan kristittyjen vainoon. Siis Pandoran lipasta. Sieltä voidaan löytää ihan mitä tahansa. Siis sä julistat nyt, Tommi julistaa täällä evankeliumia. Tänne tulee joku nauhoittaa ja sitten sanoo, no miten tämä yleisesti ymmärretään. He sitten tulkitsee, miten se yleisesti ymmärretään ja vetääkin Tommin oikeuteen siitä, mitä hän ei ole koskaan sanonut. Vaan siitä, mitä heidän mielestään joku voi sen ymmärtää, siis täysin väärin. Niin tämä on siis jotakin, tämä on siis Pandoran lipas, eli siis tämän jälkeen, niin onko mitään oikeusturvaa enää? Ja siis ja me nähdään jo se, miten Helsingin Sanomat on kohdellut Päivi Räsästä. Siis nehän on julkaissut artikkeleita siis tässä viime vuosien aikana. Esimerkiksi Paavo Teittinen kirjoitti artikkelissaan 2019, se antoi sellaisen kuvan, jonka mukaan Paavali kehottaa roomalaiskirjassa tappamaan homoseksuaalia. Just tuon kuvan, tuon lauseen perusteella, mitä mä lainasin, vaikka he tietävät Jumalan säätäneen, että ne, jotka käyttäytyvät tällä tavoin, ovat ansainneet kuoleman. Ja nyt meidän suurin arvovaltaisin lehti väittää, että tässä Paavali kehottaa tappamaan homoseksuaaleja. Siis näissä sanoissa. Vaikka jokainen, joka vähänkin ymmärtää Raamattua, niin tietää, että Paavali puhuu ikuisesta kuolemasta ja hän puhuu kaikista ihmisistä. Kaikki ihmiset ilman Kristusta on ansainnut ikuisen kuoleman. Mutta siis, eli Teittisen mukaan siis Paavali kehottaa roomalaiskirjassa tappamaan homoseksuaalia ja Räsänen on tästä Paavalin kanssa samaa mieltä ja vaatii nyt uskonnonvapauden nimissä oikeutta kehottaa Raamatun tekstiin vedoten kieltämään homoseksuaalilta heidän perustavat ihmisoikeutensa ja tappamaan heitä. No ajatelkaa nyt siis, ajatelkaa nyt tämä asetelma, että siis maan suurin lehti kirjoittaa tällaisen jutun Räsäsestä, joka on syyteharkinnan kohteena. Siis tämmöistä niin kuin täysin väärää informaatiota syötetään ihmisille. Ja sitten se julkaisi nettisivuillaan korjauksen, mutta nettisivun korjaus, se ensinnäkin se on vain osittainen korjaus, mutta eihän se tavoita niitä, jotka on lukenut printtilehtiä. Ja siis sanotaan oikaisu toisin kuin jutussa aikaisemmin väitettiin. Paavali ei sano Räsäsen siteeramassa Raamatun kohdassa suoraan, että homoseksiä harrastavat miehet pitäisi tappaa. Paavali sanoo homoseksiä harrastaviin miehiin viitaten, että he ansaitsevat kuolla. Mutta edelleenkin jätetään se täydellinen väärinymmärrys voimaan, että Paavali ei tarkoittaa kuolemalla ikuista eroa Jumalasta ja että Paavali kohdistaa sanansa koko syntilangan eli ihmiskunnalle. Eli ajatelkaa nyt, miltä tuntuu Päivi Räsäsestä mennä oikeuteen tämmöisessä niin kuin yhteiskunnassa, joka nyt tämän kielimuurin takana voi, niin kuin, kun tämähän siis ei, tavallaan jos tämä, olisi, niin kuin, tämä suomen kieli olisi sillä tavalla helposti avoin koko maailmalle, niin tämä valtava vääristely ja tämä vääryys, asetelman vääryys olisi ilmeistä. Mutta nyt kun tämä suomen kieli on niin pieni kieli ja se on vaikea siihen päästä, vaikka okei, Google-käännöksen kautta pääsee ja niin edelleen, mutta että niin hän menee ikään kuin valmiiksi kuvattuna oikeuteen siis ihmisenä, joka kehottaa tappamaan homoseksuaalia. No tietenkin kaikki ajattelee, että sellainen ihminen pitäisi tuomita. Mutta ymmärrättekö, niin tämä muistuttaa, mulle tulee vähän mieleen niin jotkut Neuvostoliiton näytösoikeuden käynnit, jossa niin ne oli jo lehdistössä tuomittu siis väärillä perusteilla syyllisiksi nämä ihmiset. Toivottavasti se ei ole siis jatku samanlaisena sitten, mutta tämä alku on aika paha. Ja nyt sitten Päivi Räsänen lähetti vastineen Helsingin Sanomille, mutta siis lehti kieltäytyi julkaisemasta. Ja hän kirjoittaa näin, että Päivi kirjoittaa sitten Facebookissa, että mielestäni olisi kohtuullista, että saisin sananvapauden nimissä selventää, mitä olen tarkoittanut
tänään päätoimittaja ilmoitti, että kohdallani asia on loppuun käsitelty, vastinettani ei julkaista. Samalla kysyn, onko Helsingin Sanomat todella sananvapauden takana? Eli Räsänen toteaa siis, Paavali puhuu synnin yhteydessä kuolemasta, mutta tarkoittaa sillä hengellistä kuolemaa, iankaikkista eroa Jumalasta. Mutta nyt tämä uusi tulkintatapa, mitä oikeuslaitos haluaa käyttää, ne ikään kuin siellä takana, onko siellä takana sitten se, että ne haluaa sanoa, että jos sä sanot, lainaat tätä raumalaiskirjan jaetta, niin se yleensä ottaen tulkitaan niin, että siinä kehotetaan tappamaan, niin silloin sä... Sulta kielletään koko tämä ikuisuusnäkökulman esille tuominen. Ei saisi puhua enää kadotuksesta, hengellisestä kuolemasta. Siis tällä logiikalla. Ja sitten Helsingin Sanomat kirjoitti toisen artikkelin, jossa sitten haastateltiin yhtä Helsingin yliopiston lehtori Outi Lehtipuuta Helsingin teologian laitokselta, jonka mukaan siis Räsänen on vastuussa siitä, että joku voi tulkita väärin hänen kannanottoaan. Jos hän sanoo, että joku voi siitä todella tulkita, että Räsänen on antanut luvan lähteä heittämään pommeja Pride-kulkueeseen. Eli ymmärrättekö nyt, siis minkälaista solvausta? Siis, tähän luki, eikö tämä ollut joku miljoona lukija täällä Helsingin Sanomilla? Siis, henkilö, joka on syytejärjestelmän kohteena, niin näin häikäilemättömästi se musta maalataan koko kansan silmissä, ilman että sille annetaan mahdollisuutta puolustautua. Ja onko tämä niin kuin oikeus valtiolle ja tämmöiselle demokraattiselle yhteiskunnalle ominainen toimintatapa, jossa kunnioitetaan yksilön ihmisoikeuksia, sen uskonnonvapautta ja sananvapautta? Siis tämä on hyvä kysymys. Eli siis koska Räsäsen tekstin voi joku pahantahtoisesti väärin tulkita kehotukseksi tappaa homoseksuaaleja ehkä vaan siksi, että saisi Räsäsen tuomituksi, niin Räsäselle halutaan rangaistus sen julkaisemisesta. Että nythän kristiuskon vastaiset ryhmät on jo pitkään yrittänyt solvata kristinuskoa tämmöisillä perusteilla. Voidaanko se rajoittaa uskonnonvapautta? Eli siis tämä toimittaja Manner, joka kirjoitti tämän toisen artikkelin, niin syyttää Räsästä siitä, että Helsingin Sanomat on tulkinut häntä väärin. Sen sijaan, että Helsingin Sanomat pyytäisi anteeksi Räsäseen kohdistettuja häpäiseviä syytöksiä, niin Räsäsestä tehdään syyllinen Helsingin Sanomien tekemään virheeseen. Mutta jos kokee tulevansa jatkuvasti väärinymmärretyksi, ehkä voi miettiä myös omaa viestiä. Eli siis kun Helsingin Sanomat räikeästi vääristelee Räsäsen viestiä tavalla, joka kuvaa Räsäsen rikolliseksi, niin Räsänen on syyllinen siihen, että Helsingin Sanoman toimittajilta puuttuu joko ihan siis perustavanlaatuinen kyky lukea Raamatun tekstiä tai sitten rehellisyys kertoa, miten asiat on. Ja siis Räsänen puolustaa kaikkien ehdotonta ihmisarvoa toistuvasti puheessa, opettaa, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin hänet halutaan leimata syylliseksi väärintulkintoihin, joiden mukaan hän yllyttää väkivaltaa. Ja siis Helsingin Sanomathan on tehnyt sen myöskin ihan äskettäin pääkirjoituksessa vastaavanlaisen niin kuin vihjailun. Ja tämä Timo Eskola kommentoi, että vaikka Räsäsen ei voi teologisin syyn väittää kannattavan minkäänlaista tappokäskyä, niin hänestä tehdään syyllinen mahdolliseen homoseksuaalien pommittamiseen. Toimittajan ammattitaidottomuus ei sentään ole hänen väärin perustein syyllistämänsä ihmisen syytä. Sanon tämän nyt niin yksinkertaisesti kuin mahdollista. Toimittajat ovat ensin rakentaneet Päivi Räsäsestä vääriin perusteisiin perustuvan karikatyyrin, siis semmoisen irvikuvan, ja sen jälkeen väittävät, että syy siihen on Räsäsen. Saanen huomauttaa, että vastuullinen journalismi ei toimi näin. Ja se ongelma on se, että jos meidän oikeuslaitos, niin kuin syyttäjälaitos sanoo, että hekin aikoo lukea nyt Räsäsen tekstiä niin kuin ne yleisesti ymmärretään heidän mielestään, niin onko heilläkin sitten mahdollista samalla tavalla syöttää Räsäsen suuhun niin kuin näitä vääristeleviä lausumia, kun nyt Helsingin Sanomat on levittänyt tätä käsitystä, no ehkä siitä on tullut monien mielessä se yleinen käsitys ja yleinen tulkinta, niin pannaanko se nyt se oikeudessakin Räsäsen syyksi? Huomaatteko, mikä erikoinen niin kuin kuristusote tässä niin kuin otetaan ihmisestä, joka tekee juuri siis sitä, mitä Tommikin sanoi, me ei pitäisi tehdä. Varoittaa ihmisiä ikuisesta kuolemasta. Ja nyt tässä äskettäisessä pääkirjoituksessaan niin Helsingin Sanomat kirjoittaa näin, että moraalisessa mielessä ei ole epäilystäkään siitä, että siis nämä Räsäsen puheet on loukkaavia ja syvästi vastenmielisiä, miten niissä olisi loukkaantuvia. Ketä ne loukkaa, jos kerrotaan Raamatun totuus, että synti johtaa ikuiseen eroon Jumalasta. Sehän on siis vaan se perusoikeus ihmisillä tietää se, kun meillä on se totuus.
Että Raamattu vetoa, mitä on siis Helsingin Sanomien mukaan heikko perustelu ja niin edelleen. Lopuksi kannattaa muistaa, että Räsäsen puheet loukkaavat paitsi homoseksuaalia, myös niitä kristittyjä, joiden arvoihin hän pyyhkii jalkansa oman poliittisen hyötynsä tavoittelussa. Ajatelkaa, millä tavalla niin kuin Räsänen ikään kuin pyyhitään sen, otetaan tukasta kiinni ja pyyhitään sillä lattiaa siis sen, että häpästään se ikään kuin hän etsisi omaa etuaan sillä, että hän kristittynä puolustaa Raamatun avioliittokäsitystä ja joutuu sen tähden vainotuksi, joutuu sen tähden oikeuteen, joutuu sen tähden Helsingin Sanomien solvaamaksi, niin millä tavalla hän tässä niin kuin etsii omaa etuaan? Eiköhän tässä oman edun etsijät ole ihan jossain muualla? Eli siis tämä Helsingin Sanomat siis väittää, että Räsäsen kannanottojen taustalla ei ole aitoa uskonnollista vakaumusta, vaan kyseessä on poliittisen hyödyn tavoittelu. Ja siis nythän tämä on vihapuhetta. Tässä kielletään, että hänen aito uskonnollinen vakaumuksensa, jonka kaikki kirkkokunnat, suuret kirkkokunnat myöntää, että se on kristillinen avioliitto-opetus. Nyt kun hän siitä kertoo yhtenä ainoana melkein rohkeana täältä eliittipiireistä, niin se on sitten poliittisen hyödyn tavoittelua. Siis se, että hän joutuu toistuvasti vainotuksi ja väärin tulkituksi. Eli huomaatteko, miten kaikki voidaan kääntää ylösalaisin, jos on tarpeeksi rahaa, on mediat käytössä, on poliittinen valta käsissä, niin voidaan tehdä tämmöiselle ihmiselle, tämmöisessä niin sanotussa oikeusvaltiossa, niin tehdä näin suurta vääryyttä. Ja nythän siis on se ongelma, että Helsingin Sanomien toteuttama mustamaalaamiskampanja voi johtaa siihen, että Räsänen menee oikeuteen jo valmiiksi yleisön mielessä leimattuna henkilöksi, joka yllyttää väkivaltaan. Ja jos tämä valheisiin ja vääristelyyn perustuva kampanja viedään tuomion asti, niin siitä on seurauksena tietenkin siis ensinnäkin oikeusrikos ja sitten sananvapauden kaventuminen. Ja siis tältä pohjalta on ymmärrettävää, että nämä 10 Amerikan johtavien yliopistojen professoria ja tutkija on vaatinut, että ne, jotka osallistuu tähän prosessiin, joka on ihmisoikeusrikos ja kansainvälisten ihmisoikeussopimusten vastainen, niin niille pitäisi antaa rangaistuksia. Ja nyt sitten tämä ikuisuusarvojen merkitys, nythän voidaan tietysti kysyä, että miten niin tota ei pysty varmaan lukemaan, se on aika pieni, mutta mä nyt lyhyesti kerron sen, niin ikuisuusarvojen merkityshän ei ole pelkästään ikuisuus. Siis on tietenkin, se oli se Jeesuksen varsinainen elämäntehtävä, pelasi ikuiseen elämään, mutta siis tämmöinen Harvardin yliopiston tutkija kuin Carl Zimmermann, niin hän osoittaa, että koskaan ei ole korkea kulttuuri pysynyt pitkään voimassa muuta kuin ikuisuusarvojen varassa, koska esimerkiksi perhe-elämä, jonka varassa yhteiskunta lepää, niin perhe-elämä edellyttää sitä, että vanhemmat uhrautuu lastensa eteen, ja se uhrautumisen motivaatio tulee ikuisuusarvoista, sanoo Zimmermann, joka on siis tutkinut tätä perheitä ja perheiden historiaa siis viimeisen 2000 vuoden ajalta. Hän osoittaa, että kaikissa korkeakulttuureissa, niin kauan kuin niissä vaikuttaa jollakin tavalla ikuisuusarvot, niin äärettömyyden näkökulma, niin perheinstituutio on vahva. Niin kauan kuin perheinstituutio on vahva, niin kauan yhteiskunta on vahva ja eheä ja terve. Mutta kun perhe alkaa rappeutua niin, ja lapset vaurioituu, vähän kerrassaan yhteiskunta köyhtyy, hajoaa ja menettää toimintakykynsä. Ja nyt meillähän se tätä perhettä revitään kaksinkäsin niin kuin hajalle meidän sekä yliopistoeliitin että meidän poliittisten johtajien että nyt myös oikeuslaitoksen toimesta. Ja nyt sitten tässä Jeesus tässä rukouksessahan jatkaa siis sitä, hänellähän on tämä totuuden näkökulma hyvin keskeinen. Eli pyhitä heidät totuudellasi, sinun sanasi on totuus. Ja siis se pyhittäminenhän on siis sitä, että me terotetaan Jumalalle, opitaan rakastamaan Jumalaa ja se opitaan tuntemaan Jumalaa, siis Jumalan rakkaus. Ja sehän on se ikuinen elämä. Ja me ei päästä sinne, niin kuin tässä Tommi toi esille, me ei päästä sinne muuta kuin totuuden avulla. Koska siis meidän ongelmahan on se valhe. Valhe, joka saa meidät peittämään omat syntimme, jolloin me ei etsitä sitä anteeksiantamusta Jeesukselta.
Ja hän sanoi, minä pyhitän itseni uhriksi heidän tähtensä, että heistäkin tulisi totuuden pyhittämiä. Siis meistä ei voi tulla totuuden pyhittämiä muuta kuin Jeesuksen uhrin kautta, koska kun hän vuodatti verensä ristillä ja se veri sovitti meidän syntimme Jumalan edessä, niin silloin kun me kohdataan tämä evankeliumi sovitusverestä, niin meidän sielu yhtäkkiä löytää levon. Ja sen levon varassa me kestetään totuus. Meidän yhteiskunta ei kestä tätä totuutta, koska se on torjuu tämän veren evankeliumin. Ja tietenkin tämä veren evankeliumi ei ole paljon esilläkään meidän yhteiskunnassa enää, mutta siitä tulee, mutta ainoastaan sen varassa ihmiset kestää sen syyllisyyden ja kestää sen totuuden. Ja nyt sitten tämä pyhittyminen siis tarkoittaa erottautumista Jumalan rakastamiseen, että rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi ja koko sielustasi, koko voimallasi ja koko ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja nythän nämä rajoitukset ikään kuin estäisi sen, koska me ei päästä siihen rakkauteen muuta kuin synnin tunnon kautta. Siis toisin sanoen, että eihän me ei suosta rakkautta, me ollaan itsekkäitä ja meistä halutaan tehdä ikään kuin eläimiä yhä enemmän. Koko tämä meidän filosofia ja tiede opettaa, että me ollaan eläimiä. Siis tämä tietyllä tavalla näennäistiede, mikä on ottanut niin kuin vallan yhteiskunnassa. Mutta se kuva kolmiyhteisestä Jumalasta, mikä on tässä Jeesuksen rukouksessa, niin sen ytimessä on tämä rakkaus. Ja siihen me ei päästä muuta kuin kun Jeesus pyhittää itsensä uhriksi meidän tähtemme. Ja sen tähden tietysti minun itseni on vaikuttanut aika paljon tämmöinen Algeriassa lähetyssaarnaa toiminut kuin Ralph Salis. Mä tutustuin häneen joskus 15-vuotiaana. Ja hän opetti sen, että kristityn pitäisi lukea Raamattu läpi kerran vuodessa. En mäkään ole siinä aina onnistunut, mutta nyt taas uudestaan yrittänyt sitä. Siis toisin sanoen, sehän on kovaa työtä lukea koko Raamattu. Mutta hän sanoi, että se oli hänelle ratkaisevaa, että hän alkoi antaa kymmenykset ajasta Jumalalle päivässä. Siis. Eli kymmenykset ajasta rukoukseen Raamatun lukuun, tämmöiseen mietiskelyyn. Ja koska sitten se Jumalan sana vie meidät Pyhän Hengen vaikutuspiiriin ja me opitaan rakastaa Jumalaa sitä kautta, koska se on yliluonnollinen asia, se rakkaus Jumalaa kohtaan, koska luonnostaan mekin vihataan siis Jumalaa, sikäli kun Jumala on täysin pyhä ja paljastaa meidän synnin. Ja tämä Raamatun, myöskin siis, jos ajattelee, mulla itselleni koko nuoruudessa siis oli suuri kamppailu sen kanssa, että mikä on se perimmäinen totuus. Ja erilaisia niin kuin filosofisia argumentteja, jumalatodistuksia tutkinut ja mä lähdin filosofiaakin opiskelemaan sen tähden, että mä halusin tutustua parhaimpiin ateistisiin argumentteihin. Mutta loppujen lopuksi mä oon huomannut, että se kaikkein varsinainen lopullisin vakuus Jeesuksen totuudesta, niin se tulee Raamatun sanan kautta, koska siis kun lukee Raamattua läpi, niin se todistaa itse itsensä sillä tavalla, että ne Raamatun eri osat tukee toisiaan, Raamatun Messias, profetiat ja muut profetiat, ne on toteutunut historiassa ja ainoastaan Jumala näkee tulevaisuuteen. Eli sillä tavalla se Raamatun totuus alkaa kantaa meitä. Ja myöskin niin kuin siis älyllisesti, siinä tulee se, että meidän pitäisi rakastaa Jumalaa koko ymmärryksellämme. Eli ehkä suurin lahja, miten voidaan antaa nuorille, on opastaa heitä Raamattuun. Että siis saada nuori lukemaan Raamattua läpi. Niin se muuttaa sen koko älyllisen niin kuin ajattelun, koska se yhtäkkiä saa kuvan tästä maailmasta, kokonaiskuvan, joka lähtee siitä Jumalan luomistyöstä ja Jeesuksen lunastustyöstä. Ja tällä tavalla, että tämä totuus ei hyödytä ihmistä ilman Jeesuksen uhria, koska ilman anteeksi saamisen mahdollisuutta ihminen ei uskalla kohdata syntiään. Ilman anteeksi saamisen mahdollisuutta Jumalan sana herättää ihmisessä vihaa, niin kuin me nähdään. Mutta siis yksi asia, mikä se Jumalan sana myöskin teki, on siis ihmissuhteiden kannalta. Siis että kun hän sanoi, että sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, olen minä antanut heille, jotta he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Eli mä ymmärrän, että tämä kirkkaus tarkoittaa siis sitä valoa, joka tulee siitä, että kun me tunnustetaan syntimme. Siis nythän se, niin kuin tässä todettiin, niin se julistus ikuisesta kadotuksesta, niin se on siis kuitenkin sellainen asia, joka me kaikki tiedetään, että se on tulossa. Ja itse asiassa maallistuneetkin uskontotieteilijät myöntää, että ihminen luonnostaan pelkää ikuista tuomiota, kadotusta.
se on jokaisen ihmisen sydämessä. Niin siinä mielessä se julistus kadotuksesta on lohdullista, koska ihminen yhtäkkiä kohtaa sen torjutun pelkonsa. Että se voi vapauttaa hänet juuri sitten sen torjutun pelon. Hän pääsee sen kanssa käsiin ja sitten pääsee käsiin sen kanssa, että hän voi saada kaiken anteeksi. Hän oikeasti voi pelastua. Ja sitten tästä tulee sit se, että ihminen pystyy löytämään myös toisen ihmisen. Koska sitten hän, koska läheisessä ihmissuhteessaan se suuri ongelma on se, että mä tuun koko ajan syylliseksi. Ja se toinen ehkä paljastaa sen mun syyllisyyden puheelle ja mun on vaikea kestää sitä syyllisyyttä muuta kuin tämän anteeksiantamuksen valossa. Ja tässä on sellainen esimerkki tämmöisestä Helga Schneiderista, joka oli, tai siis Helga Schneiderin äidistä. Ja tässä on tytär ja äidin suhde. Ja nyt jos ajatellaan tässä Jeesuksen rukouksessa, se on isän ja pojan suhde, mutta ihan samanlainen, se on tytär ja äidin suhdekin. Helga Schneiderin äiti oli keskitysleirin vanginvartija Auschwitzissa siis. Ja se äiti ei koskaan katunut sitä. Se oli siis sodan jälkeenkin vielä vakaumuksellinen natsi. Mutta toisaalta se kuitenkin niinku puolusti tekojaan, mutta toisaalta salasi ja selitteli niitä. Eli sisäisesti, hän oli sisäisesti jakautunut. Niin hän oli vaikea antautua läheisiin ihmissuhteisiin ja tytärkeen, mutta hän ei koskaan päässyt lähelle äitiä, koska se toisaalta niin kuin siis takertui ja toisaalta torju, koska se aina pelkäsi, että tulee esille se kysymys siitä, että hän on osallistunut tämmöiseen suureen ihmisoikeusrikokseen. Ja nythän siis tietysti me ollaan ihan samalla tavalla syyllisiä, kun me ollaan tämmöisen yhteiskunnan jäseniä, joka tappaa syntymättömiä lapsia. Mekin ollaan osallisia tähän ihmisoikeusrikokseen. Ja sitten se, että miten me pystytään niin kuin kohtaamaan tämä syyllisyys, niin tämä on se. Tämä on se, niin kuin se suuri kysymys. Ja nyt sitten tähän on Jeesus tuonut ratkaisun. Eli se sisäinen eheys kuitenkin tulee juuri sitä kautta, että me kohdataan tämä kaikkein meidän perimmäisin pelkomme, siis kuoleman pelko. Kuoleman pelon takana oikeastaan, jos elämä loppuisi kuolemaan. Kuolemaa ei tarvitse sillä tavalla pelätä, mutta kun se ei lopu kuolemaan ja me kaikki tiedetään, että se ei lopu kuolemaan, vaan se vie Jumalan tuomiolle, niin siksi me sitä pelätään, niin sen pelon kanssa kosketukseen pääseminen on sitten, jos se vie meidät evankeliumin luokse, niin me päästään sitä kautta rauhaan sitten. Ja minä olen, Jeesus kirjoittaa, sanoo, että minä olen ilmoittanut sinun nimesi niille ihmisille, jotka valitsit maailmasta ja annoit minulle, he olivat sinun ja sinä uskoit heidät minulle, he ovat ottaneet omakseen sinun sanasi ja tietävät nyt, että kaikki minkä olet minulle antanut on tullut sinulta. Et nyt me usein ajatellaan, että olihan opetuslasten helppo uskoa, mutta toisaalta jos ajattelet, että joku galilealainen puuseppä tulee ja kertoo heille, että hän on itse asiassa ikuinen Jumala. Ja että hänen verensä kautta teillä on anteeksi antamus. Niin ajatelkaa, kuinka helppo sitä olisi uskoa. Siis ei se ollut varmastikaan yhtään helpompi uskoa. Kun koko yhteiskunta vielä silloinkin torjui Jeesuksen. Siis että jos sä uskoit Jeesukseen, sut erotettiin synagogasta. Ja melkein kaikki opetuslapset, siis Jeesuksen 12 opetuslapsista, ilmeisesti Johannesta lukuun ottamatta ne kuoli marttyyrikuolemaan. Eli silti ne vakuuttu siitä niin vahvasti, että ne kidutuksia kuolemankaan edessä ei kieltänyt Jeesusta. Siis koska Jeesus ilmoitti, siis niin kuin hän sanoi, hän on uskonut sinun sanasi. Se sanan voima tulee siinä, että ihan turha odottaa, että meidän oma voima siihen riittäisi. Mutta hänen sanansa, hän sanoi, että pyhä isä suojele heitä nimesi voimalla. Siis Jumalan nimi on yhtä kuin hänen olemuksensa. Siis se hänen olemuksensahan tulee tässä rukouksessa. Isä, kirkasta poikasi, että poikasi kirkastaisi sinun. Eli siis hänen olemuksensa, hänen nimensä on tämä epäitsekäs rakkaus, joka koko ajan korottaa toista ikuisesti. Poika, isä ja pyhä henki on rakastanut toisiaan tällaisella rakkaudella. Tämä nimi suojelee meitä, koska nyt me eletään semmoisessa kulttuurissa, siis täysin niin kuin pakanallistuneessa kulttuurissa, jossa halutaan kuvata, että me ollaan eläimiä. Se on niin alentava kuva ihmisestä verrattuna tähän kuvaan. Yhtäkkiä, että meidän, että niin kuin hän sanoo, että minä tulen sinun luoksesi, puhun tämän, kun vielä olen maailmassa, jotta minun iloni täyttäisi heidät. Siis Jeesuksen ilohan tulee siis siitä täydellisestä rakkaudesta, jolla hän on rakastanut ihmisiä, hän on rakastanut, hän uhrannut itsensä
Hän on rakastanut isää täydellisesti, hän on rakastanut meitä täydellisesti, hän on uhrannut kaiken meidän tähtemme. Sen tähden hänellä on täydellinen ilo. Ja me päästään osallisiksi siitä ilosta anteeksiantamuksessa, kun me päästään ymmärtämään, miten suuri rakkaus on siellä takana, jonka pohjalta me saadaan kaikki synnit anteeksi. Mutta samalla sitten, minä olen ilmoittanut heille sanasi ja he ovat saaneet osakseen maailman vihan, koska he eivät kuulu maailmaan. Nämä kaksi asiaa, että me täytytään Jeesuksen ilolla ja saadaan maailman viha. Ja se maailman viha on ulkoa päin. Eli se ei ole siis niin merkitsevä asia. Siis se voi olla semmoinen myöskin niin kuin innostava asia ja rohkaiseva asia omalla tavallaan. Koska se omalla tavallaan kertoo, että me ollaan niin kuin oikealla tiellä. Siis jos kaikki puhuu meistä hyvää, niin voi meitä. Siis jossain sanotaan, voi teitä, kun kaikki puhuu teistä hyvää. Siis. Mutta että tämä ilo, minkä hän antaa, ja sitten hän lähettää meidät maailmaan. Niin tämä on yksi tietysti tärkeä asia, että me ei voida siis, ei tarvitsisi kuitenkaan, että me paetaan maailmaa, koska meidän täytyy olla Jeesuksen lähettiläänä, niin kuin Jeesus suostuu olemaan isän lähettiläänä. Ja olla niin kuin, tietenkin siis se varsinainen todistus on se rakkaus, mikä on kristittyjen välillä, niin Jeesus sanoi, että jos me ollaan yhtä niin kuin isä ja poika on yhtä, niin silloin maailma uskoo. Eli tämä Jumalan pyhän kolmiyksiöiden persoonien suhteiden antama malli luo perustan vapaille ja avoimille ihmissuhteille ja niiden varaan rakentuvalle vapaalle yhteiskunnalle. Tietenkin jos yhteiskunta koostuisi vain sellaisista ihmisistä, jotka koko ajan vaan etsii toistensa parasta, niin silloinhan paratiisi tulisi maan päälle. Se ongelma on se, että me ollaan hyvin kaukana siitä. Jos me päästäisiin seurakunnassa vähän siihen suuntaan tai perheessä, tai läheisissä ihmissuhteissa siihen suuntaan, että me etsitään koko ajan toisen parasta, niin silloin siis alkaa tulla se valo, mikä Jeesuksesta tulee, se tulisi meidän elämään sitä kautta. Ja tässä nyt näkee, mä oon tässä vaan itse asiassa ottanut jakeita, jossa näkyy se, miten paljon Jeesus koko ajan korottaa isää ja tuo esille se, miten hän on riippuvainen isästä. Ja niin kuin sitä keskinäistä riippuvuutta, mikä on isän ja pojan välillä. Ja hän avaa siinä sen tien Jumalan sydämeen. Ja nyt mulla on hyvin mielenkiintoista, siis tämmöinen kirja kuin Boris Pasternakin kirja, Tohtori Zhivago. Siis mä en tiedä, tästä koskaan lukenut. Mä oon lukenut sen ehkä muutaman kerran siis, koska itse asiassa Boris Pasternak tässä kirjassaan käsittelee tätä Kristuksen merkitystä. Hän kirjoittaa näin, että voi olla ateisti. Ja huomatkaa, Boris Pasternak kirjoitti tämän Neuvostoliitossa, kun hän oli siis vainottuna siellä. Siis hän oli niin kuin koko ajan siinä Stalinin kuristusotteessa. Että kun kerran sitten, hän protestoi usein, kun hänen ystäviään siis vangittiin. Hän oli sillä tavalla rohkea henkilö. Kerran hän ei protestoinut, niin hänelle puhelin soi. Ja kun hän vastasi, niin hän kertoi, että ikään kuin, se oli Stalin, joka hänelle puhui siellä, että miksi et protestoinut? Miksi et protestoinut, kun sun kaveris vangittiin? Eli siinä me nähdään siis, että jopa Stalin niin kuin ihaili siis henkilö, joka oli rohkea, joka niin kuin kuoleman edessä oli rohkea ja puolusti kavereitaan, eikä jäänyt ikään kuin mapan pään pensaaseen piiloon. Ei sillä ole väliä, jos Räsänen tuomitaan. Jos mä oon hiljaa, niin mä pelastun. Mulle ei tapahdu mitään. Ei silloin väliä, jos Räsänen joutuu laittaa 100 000 euroa tuohon oikeudenkäyntiin. Siis mä rikastun samaan aikaan. Kaikki hyvin. Eli siis voi olla ateisti, voi olla tietämättä, onko Jumala tai mitä varten hän on olemassa. Ja samanaikaisesti tietää, että ihminen ei elä luonnossa. Siis hän ei me olla eläimiä. Siis nyt hän eli bolshevikki-yhteiskunnassa, jossa opetti, että ihminen on vain evoluution tuottama eläin. Mutta hän sanoi, että voi tietää, että ihminen ei elä luonnossa, vaan historiassa. Eli historia, ihminen vapaa olento. Ja että nykyisessä mielessä historian on perustanut Kristus. Eli tämä ihmisen vapauden aate, ihmisen suuruus tulee näkyviin Kristuksen kautta. Että ihminen voi oppia rakastamaan, kunnioittamaan, tekemään toisille hyvää. Ja että evankeliumit on sen pohja. Mitä on historia? Se on vuosisatojen työtä kuoleman arvoituksen ratkaisemiseksi ja kuoleman voittamiseksi. Eli siis tämä ikuisuusnäkökulma. Eli Jeesus toi ikuisen elämän. Kuolemattomuuden ajatus oli se Jeesuksenkin keskenään. Nyt
Boris Pasternak sitä vähän niin kuin tulkitsee eri tavalla, mutta kuitenkin se on se idea. Et sitä varten keksitään matemaattinen päättymättömyys ja sähkömagneettiset aallot. Ja itse asiassa, se on ihan totta siis, miten keksittiin sähkömagneettinen kenttäteoria, sen keksijä Michael Faraday oli kristitty, joka kolminaisuusopin pohjalta päätteli, että kappaleiden väliset suhteet on yhtä todellisia kuin itse ne kappaleet. Eli hän, siis mä oon lukenut hänen elämänkertansa, hän oli tämmöinen tavallinen Raamattuun uskova kristitty, ja koska hän uskoi kolminaisuuteen, niin hän ajatteli, että silloin Jumala on ilmaissut sen oman luonteensa myöskin niin kuin fysiikan maailmassa. Ja hän ja sitten hänen seuraajansa James Clerk Maxwell kehitti sähkömagneettisen kenttäteorian, jonka pohjalta sitten Einstein loi suhteellisuusteorian, ja Einstein piti Maxwellin ja Faradayn kaikkein merkittävimpinä fysiikan tutkijoina. Eli siis tämä Kristuksen, taaskin tämä sama, mitä me luettiin, tämä ylimmäispapillinen rukous, jossa näkyy tämä pyhän kolmiyksisyyden suhde, niin se on inspiroinut näitä siis tieteellisiä läpimurtoja myöskin. Niin kuin tämä Boris Pasternak sanoi, vaikka hän oli siis jatkuvan systemaattisen ateistisen aivopesun kohteena, jossa sanottiin, että uskonto on kuolee, uskonto on harhaoppi, se on taikauskoa, niin silti hän pystyi murtautumaan läpi siitä. Et liikkumeinen eteenpäin siinä suunnassa, siis historian suunnassa, siinä jossa kuoleman ongelma ratkaistaan ja ikuisuutta tavoitellaan, ei ole mahdollista ilman tiettyä innoitusta. Löytöihin tarvitaan henkistä aseistusta. Perusteet ovat evankeliumeissa. Kas nämä ne ovat ensinnäkin rakkaus lähimmäiseen. Niin kuin me nähdään tuossa Jeesuksen rukouksessa, siinä nähdään se rakkaus. Isän ja pojan välinen rakkaus, se on kuva myöskin meille lähimmäisten välisestä rakkaudesta. Ja se on, tämä rakkaus lähimmäiseen on elävän energian korkein muoto. Energian, joka täyttää ihmisen sydämen, vaatii vapautumista ja käyttöä. Eli jos me päästään osalliseksi tästä rakkaudesta, mikään ei ole niin voimakas asia kuin rakkaus. Rakkaus voittaa kaikki muut voimat. Siis se on elävän energian korkein muoto, sanoi Pasternak, siis joka uhmas yhtä maailman niin kuin kaikkein totalitaarisinta systeemiä, joka niin kuin täysin julmasti pyrki tukahduttamaan kaiken uskon Kristukseen ja kieltämään. Raamattu oli kielletty kirja, kristityt oli vankiloissa. Se oli koko ajan, siis Pasternak oli koko ajan siis yhden askeleen päässä siitä kuolemasta, kun hän tällä tavalla kirjoittaa Kristuksesta. Hän sai tästä kirjasta Nobelin siis. Mutta ei voinut koskaan mennä sitä vastaanottamaan siis, koska eli siellä Neuvostoliitossa. Ja se sitten nykyaikaisen ihmisen olemuksen tärkeimmät osatekijät, joita vailla hän olisi sisällötön, nimenomaan yksilön vapauden aate. Ja se, mitä nyt nämä Amerikan 10 johtava yliopistotutkija, mitä ne protestoi, on se, että yksilön vapauden aate on länsimaisen yhteiskunnan se yksi korkein peruste, ja se tulee siis tietysti, niin kuin Pasternak sanoi, se tulee Kristukselta, ja se, mitä meidän oikeuslaitos ja valtakunnansyyttäjä tekee, ne pyrkii niin kuin repimään tämän yksilön vapauden alas ja rikkomaan niitä ihmisoikeussopimuksia, joita on saatu aikaan niin kuin tämän pitkän historiallisen kehityksen tuloksena, ja luomalla sellaisen ennakkotapauksen, jossa ihminen voidaan tuomita rikoksesta, kun hän puolustaa tätä ikuista evankeliumia, joka on ollut tämän vapauden perusta. Siis tämä koko vapaus perustuu tähän ikuisuuden sanomaan, jonka voimalla ainoastaan ihmiset uskaltaa vastustaa omankin henkensä uhalla tämmöistä totalitaarista vapauden rajoittamista. Ja itsensä uhraamisen aate. Niin kuin me nähdään, se itsensä uhraamisen aate, se on Kristuksen elämän, niin kuin häntä koko elämää leimaa se täydellinen valmius uhrata itsensä. Ja siinä on se hänen kauneutensa, siinä on hänen rakkautensa voima. Ja siinä on myöskin täydellinen vapaus, joka uhraa itsensä, se ei enää pelkää mitään. Sille ei voida enää tehdä mitään, koska se on valmis kuolemaan. Että sä uhkaat sitä kuolemalla, se ei peräänny, koska se sitä ohjaa sellainen rakkaus, joka on valmis kuolemaan. Ja nyt sitten tietysti kaikki todelliset yhteiskunnalliset muutokset on tehty niin kuin sen pohjalta, että ihminen on valmis uhraamaan itsensä.
Että ottakaa huomioon, että hän kirjoittaa edelleen, että tämä on toistaiseksi melko uutta. Historiaa tässä mielessä ei muinaisilla kansoilla ollut. Heillä oli vain julmurien sangviinista sikamaisuutta, ruton syömän Kalikulan kaltaisten, jotka eivät osanneet epäilläkään, kuinka lahjaton jokainen orjuuttaja on. Heillä oli vain pronssipatsaiden ja marmoripylväiden kerskaileva kuollut ikuisuus. Eli täytyy muistaa, että siis Kristushan tuli tämmöiseen Rooman valtakuntaan, joka oli totalitaarinen ja joka oli äärimmäisen turmeltunut. Rooma oli sikamaisuutta, jota pusersi kolminkertainen solmu kuin suolimutkaa, ihraanpaisuneita silmiä, sekaantumista eläimiin, kalojen ruokkimista sivistyneiden orjien lihalla, sivistymättömiä keisareita. Siis kuinka paljon me ihallaankin Rooman ja Kreikan kulttuureja, ne oli orjanomistajayhteiskuntia. Miten orjanomistajayhteiskunta niin kuin kumottiin, niin se on ollut evankeliumin voimasta. Siis ei kapinan kautta, vaan sitä kautta, että evankeliumi tulee ihmisten sydämeen ja kun isäntä ja orja yhdessä polvistuu ehtoolliselle ja ymmärtää, että heidät on molemmat Kristuksen veri sovittanut, niin sitä kautta se vapauden aate on tullut Eurooppaan. Ja nyt kun evankeliumin vapaus, julistamisen vapaus, jos se viedään, me palataan tähän samaan orjuuteen ja turmelukseen, mihin me ollaan tietysti näyttää, että me oltaisiin menossa kovaa vauhtia. Ja Pasternak jatkaa, ja sitten tuohon marmorisen ja kultaisen mauttomuuden kaatopaikkaan, joka oli siis Rooma, tuli hän keveästi kävelevä sädekehän pukeutunut korostetun inhimillinen, tarkoituksellisen, maalaismainen, galilealainen. Ja siitä hetkestä lähtien ei ollut enää jumalia eikä vallattuja kansoja. Alkoi ihmisen aika, puuseppäihmisen, kyntäjäihmisen, paimenihmisen keskellä lammaslaumaa, auringonlaskussa ihmisen, joka ei vaikuttanut ylpeältä. Eli siis alkoi sellainen yhteiskunta, jossa ihailtiin tavallista työläistä, tavallista arkista palvelusta perheissä, kotona, sitä, joka siivoaa, siellä laittaa ruokaa, niin koska Jumala itse ei tullutkaan eliittiin, vaan hän tuli puusepäksi, hän tuli teki käsillään työtä, niin syntyi ihan uudenlainen yhteiskunta, jossa nämä alemmat yhteiskuntaluokat nostettiin niin kuin tärkeimmiksi. Ja vasta Kristuksen jälkeen vuosisadat ja sukupolvet alkoivat hengittää vapaasti. Vasta hänen jälkeensä alkoi elämä sukupolvissa, eikä ihminen enää kuole kadulle aidan viereen, vaan omassa historiassaan keskellä kuumeista työtä, joka on pyhitetty kuoleman voittamiselle, hän itse vihkiytyneenä tuolle tehtävälle. Eli tässä me nähdään, että nyt kun Kristus on kuollut jokaisen ihmisen puolesta, jokainen ihminen on saanut ehdottoman ihmisarvon riippumatta hänen ominaisuuksistaan, oli hän sitten vammainen, oli hän sitten täysin köyhä, oli hän sitten täysin rikollinen ihminen, hän on edelleenkin absoluuttisen ehdoton, ääretön arvo sen tähden, että Kristus on sovittanut hänen syntinsä ja luonut hänet. Eli se ihmisten täydellinen tasa-arvo on tullut Kristuksen kautta. Ja niin kauan kuin tämä evankeliumi ohjaa ja hallitsee yhteiskuntaa, niin hän niin kuin Pasternak sanoi, Kristuksen jälkeen vuosisadat sukupolvet alkoi hengittää vapaasti, koska nyt huomaat, hän eli yhteiskunnassa, jossa ei enää voinut hengittää vapaasti, kun siellä oli saanut vallan sellaiset voimat, jotka halusivat kieltää evankeliumin. Ja sen mukaan meni vapaus ja sen mukaan meni ihmisoikeudet ja sen mukaan meni ihmisarvo. Että ihminen ikään kuin, ihminen ei ollut minkään arvoinen siinä systeemissä. Siis toisin sanoen niin kuin Solzhenitsin kuva, että jokaiselle salaisen poliisin osastolle annettiin kiintiö, että kuinka monta ihmistä piti vangita ja saada tunnustamaan syyllisyytensä johonkin, mitä ne ei ole tehnyt, koska tarvittiin työläisiä vankileirien saaristoon. Mutta okei, tässä nyt lyhyesti. Me nähdään nyt tämän niin kuin juutalaiskristityn Boris Pasternakin kautta, miten hän sen valtavan ateistisen systeemin keskellä näki Kristuksen merkityksen. Rukolla lopuksi vielä. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot ilmoittanut itsesi meille. Me ollaan päästy niin kuin näkemään jotakin sun kauneudesta, jotakin sun suuruudesta. Herra, armahda meidän maata. Armahda Suomea, armahda meidän oikeuslaitosta. Pyydetään, että tämä
oikeusmurha ei tapahtuisi päiviräisästä kohtaan, vaan tulisi oikeudenmukaisuus, että häntä kohdeltaisiin oikeudenmukaisesti. Ja siunaa herra niitä amerikkalaisia professoreja, siunaa sitä Liettuan piispaa, unkarilaisia, jotka on, ja siunaa niitä virolaisia, jotka on osoittanut mieltä päiviräisäisen puolesta. Kiitetään Jeesus siitä, että sinulla on vapaus, sinussa on rakkaus, sä oot uhrannut kaiken. Sinussa meillä on anteeksiantamus. Aamen.